Nonni. Talvisota Jutaus 2 on käynnistynyt siispä. Tervetuliaskaffeet on juotu. Pitkojen kerran keksiä on ollut myös. Ja aurinkoa lämmintä. Plus 15, Itä-Kaakko 4. Ja täysin selkeä ollut koko päivä. Aivan mahtava keli. Siis harmittaa teitä, jotka jäitte pois täältä. Siis teitä harmittaa. Osahan lähti tonne hotelli Kalevalaan ja matka kotiin parkkiin, mutta aivan suotta. Eihän telttaelämää voita mikään muu kuin useampi telttayö. Aivan luonnonrauhassa täällä lämmintä on. Niin, patja hommasta, että tuo on kyllä ennen näkemätön juttu, että aivan siis lähes hotellitason majoituskykyä löytyy täältä. Kompressorilla tommonen 20-senttinen ilmapatja täyteen ja voi mahoto. Käypä kokeilemassa. Tämähän on siis aivan... Niin, mutta mäpä kokeilen makaamaan. No kyllä mä uskon kuule. Mullakin on ilmatäytteinen, mutta ei mulla näin hienoa tämmöstä samettipäällysteistä. Tää on niinkö... 9,90. Se on just se hintalaatu sulle meitä viehätti. No aivan varmasti. Mutta onhan sen olo kuule, jos se puhkeet tuossa yöllä. Niin, onks teillä paikkarasiaa? Ei. Mulla on tuolla paikkoja kyllä sitten. Aiku hyvä. Nykyään tilataan niin paljon sitä tavaraa ja varsinkin sitten kun mäkin olen huomannut, että kun mäkin olen tilannut noita, niin vaikka mä en ole mitään siis pyytänyt ja muuta, mutta ne laittaa sitten niin kuin, että se on joku lahja tai lahja, niin se on semmoinen nimitys. Ei niillä niin kuin yksinkertaisesti mahdollisuuksia olla jokaista kenttää. Englantilainen legenda. Niin, ja tilasin sen Vaasaan opiskeluaikana. Mun piti se Tullis käydä hakemassa kauheat selostukset, mitä ei organisoida. Ja kyllä se sitten saatiin sieltä, mutta se oli niin siihen aikaan, kun niitä ei vielä Suomesta saanut. Siinä aikana oli useamman vuoden viive näissä tavaroissa, että Englannista sai ja sitten Suomesta ei saa. Sehän on käsittänyt, että siihen niin 80-luvulla se oli vähän yleensäkin niin tahtoi olla liikkeitä välillä se tietokoneet, kun ne pelkästään sitä, että kyllä. Tenerelläkään on se tuolla vielä. Niitä on kyllä lukee välillä, kun niitä sitten menee jotain primaareita tai KTM:ia tai muita uusia. Kyllähän ne tuo hinausautalla pois. Voi pystyä tekemään. Niin kuin jos joku tietokone menee jumiin niissä tai muuta, niin ei ole mitään. Vitoinen vai mikä se on? 4. Enemmänkin huutelua. Mikä on tapaa? Joo, ja se ei ole mahdollista sun Merteneerin kanssa. Ihan klassisesti on mun mielestä ihan samoja. Jokuhan noissa oli, mitä pitää tehdä, mikä hajoaa. Joo, noissa Afrika-pineissä on tuo jännitteen säädi ja sitten on tuo bensapumppu. Bensapumppu, joo, parapuussa. Kun se on tuommoinen kalvopumpu, mikä on se, ne käreet menee siitä. Onko se vaihtanut muun tyyppisen? On se semmoinen vierpulki. Käytetään Vartpulkissa vissiin ainakin sitä vierpulkin. Siitä Jyväskylässä siitä varaosaliikkeestä siitä kävi ostamassa. Ihan autovaraosaliike. Se on pelannut jo monta kymmentä tuhatta vai? Sillä joku parikymmentä. Vai niin alkuperäinen pelasi niin pitkään kuin kyllä se alkuperäinenkin pelaa. Sitten kun se menee ne käreet siitä, niin sitten menee alkaa
pystyy vähän aikaa elvyttämään sillä, että hioo liikasen. Menee silmiin. Mut Ainakin KTM. Mut sanokaa nyt, että mikä teettä nyt toi? Sinä kutsuit. Tuommoinen GS. Minäkö oon kuhtunut? Niin. Entäs mikäs tämä ääni oli sitten? Kahlaaja. Tämä kaveri on lintumies. Se tietää kaikki linnut, mitä ajaa yli ja ali. Ja kun minä ajattelin, että työ vastaatte siihen, että kun minä kysyin, että mikäs teet toinen, että BMW ST toi. No, se vie vaan. Ai se vie vaan? Vie. Sehän nyt sattuu ihan tuohon olemaan tuo. Iltalaulullaan tuo. En minä tiedä. Heittelin ihan loukkaan. No siellä panit kuitenkin teltaan sitten. Joo. Mä totesin, että vihollisen ilmatoiminnan johdosta niin täytyy vetäytyä ilmasuojaan. Joo. Oli sen verran hyttystä ja kun mulla on -35 pussi tuo. Ai joo. Niin arvopasta oliko se lämmin. No mä tiedän, kun niin mullakin on vähän paremman tyypin pussi. Niin. Joo. Mut tuolla on kuule ole hyvä, niin kahvit on, siellä on pullaa vielä ja keksiä, niin muuta kuin sinne vaan rynnäköimään, niin nopein käsi voittaa taas. Pikkaraisen pitäisi lähteä vartioon. Eikö tää ollut Pikkarainen? Ei tässä. No kun Kutvonen sanoi, että se on ollut aamu 4, kukaan ei minun vapauttaa sitä ja kello tulee kohta 8. No niin. Se 6 on luku. No oli, mutta kun se myöhästyi, kato se herätys. No viikko ollut herätys. Se tuli Puomilta, tuo Puomivartiomies hälytti. Minäkin ihmettelin, että mikä homma on nimi, mutta... Otitko nää pyssyt mukaan, kun läksit reserviin? Ei, kato, minä olen reserviläinen, en minä ota mitään pyssyjä, minulla on mitään pyssyjä. No tulkahan kahville, tullaan kato pullaa ja keksiä, nopein käsi taas voittaa. Että. Kiitos. Menikö se yö liian nopeasti? Äkkiä mennään. Mutta ette nähnyt auringonpaistetta, miten oli lämmin tuossa. 4.56 niin oli aivan mahtavimmillaan se aurinko. Käet kuku kilpaa 6 suunnalta. Joo. Ja teeret ku kerti. Kyllä teidät kukes. Ei kovin paljon ei kuulunut. Korvilla oli pipoon. Sä olet yöpuku piellä oikein. On se vähän viileä tuo. Oo. Mitä lämpöjä, onko 7 astetta? En oo nyt tilannut sitä säätiedotusta tänne, mutta mä luulen, että se on ihan normaali. Joo. Lämpimiä öitä. Joo. Yhtään ei ole riitteessä tuo rantapusikkokaan, kun mä kävin aamupesulla siellä. Vai visiiriä pesemään? Voltsikalle. No, Rastin tiehaarassa nähdään.
Joo, keli meillä sattui taas kerran tämmöiset aivan loistavat puitteet. Tuuli tossa nyt nousee, koska on luvattu sitten kello 15 pientä rintamaa lähestymään, mutta saa nyt nähdä sitten, että tuleeko sitä sadetta vai ei, tai millä volyymilla tulee, jos tulee. Eli Kannaksen Motti-alueella ollaan tässä näin. Entisöidyt majoituskorsut, juoksuhaudat ja sitten mylly tuolla rannassa. Ja maastossa edelleen räjähtämättömiä ammuksia. Kaivaminen kielletty. Viipuriin ja siitä sitten eteenpäin. Ja siitä me sitten lähdettiin sitä etsimään ja käytiin kyselemässä jostain taloa. Siinä oli joku nuorempi kaveri sitten siinä ja se niin mietti, että kyllä mistään oikein rautatiestä tiedä, mutta että on siinä kai, ja sitten se tajusi, että no joo, no, että voi siinä olla se, että näytti, että missä suunnassa se voisi olla. Ja kyllä se oli siinä, että siitä oli sitten tietysti kiskot oli viety ja tietysti pöllit pois. Oli siinä muutamissa kohdissa vielä niin kuin noita on muitakin kertaajia täällä. Täällä on joku kokoontuminen varmaan, kun näin paljon on pyöriä. Jussi se vain lähti, vaikka oli myrskyä ja vesisaetta siellä Haapajärvellä, että kyllä aika suuresti arvostan kyllä hänen ajoaan nyt tälle päivälle, kun kyseessä on vielä lauantai ja illan suu, eli niin näin myöhään tässä näin, mutta eihän siinä mitään, niin kuin hän sanoi, että parempi on nyt testata kalustoa kunnolla ennen kuin lähdetään pidemmälle jutaukselle sitten 2 viikon päästä. Moro moro. Ja se Sami. Joo, Sami V. Niin just. Joo. Totta päivän kiertänyt. No myö päivä kierre. Se voi olla ihan tyyntä nimittäin kohta, että on se mukava ääni tuo satasen ääni, kyllä se on semmonen niinku sähköpora tuo surina ja sirinä. Oho, siellä lähettiin nyt kyllä. Ihan niin kuin oli kotiin menossa. No ihan niinkö. Oi. Kyllä öljynpaineet nousee kyllä maksimiin siinä. Käet kukku kuule 6 eri suunnalla ja aamu 3-4 välillä kaikkein parhaiten. Oikein kilpakukuntaa ja Aurinko rupesi kyllä komestumaan. sitten teeret kukerti kans tuolla noin ja melkoista yöelämää oli. Ja kun syksyllä rupesi se kakkuri muuttaa noin yölle. Joo, mä muistan.